Tervehdys ja tervetuloa Ukrainan tilannestudioon. Eli sen kerranhan me tavattiin tuossa heinäkuun puolessa välissä noin 6 viikkoa sitten. Tässä 6 viikon aikana niin se Ukrainan vastahyökkäys ja taistelut siellä koko rintamalla ovat jatkuneet. Tosiaan rintaman linjat eivät ole juurikaan siirtyneet kovinkaan paljon, kumpikaan osapuoli ei ole saanut mitään mittavia aluevaltauksia tehtyä. Muualla on tietenkin tapahtunut paljon. Ukraina iski Kertsin salmen siltaa vastaan kaukoheitulla aluksella ja pystyi varjoittamaan sitä pahasti. Ukraina on iskenyt myös lennokeilla mittavasti tässä elokuun viimeisellä viikolla esimerkiksi aina Pihkovaan asti. Siellä olevan 76 ilmarynnäkködivisioonan kotitukikohtaan tuhoten useita kulutuskoneita ja ilmeisesti myös polttoaine- ja ammusvarastoja. Ja Moskovaa myöten ovat tehneet näitä iskuja. Venäjä on puolestaan vastannut omilla toimenpiteillään, etenkin lennokkeja hyväksi käyttäen, iskenyt syvälle Ukrainaan siviili-infraa vastaan, aiheuttaen sielläkin vaurioita ja tappioita. Mutta ajattelin, että tässä keskityttäisiin nyt näihin rintamataisteluihin. Lyhyt kertaus siitä, että mitä on tapahtunut tästä vastahyökkäyksen alusta lähtien, kesäkuun alusta ja missä mennään nyt. No silloin tosiaan, kun Ukraina aloitti sen vastahyökkäyksen, niin sehän aloitti sen aina samaan tapaan kuin viime syksynä, eli iskemällä sinne Venäjän selustaan. Haasteena Ukrainalla on se, että kun niin kuin tuosta ohjeesta kuvasta näkee, niin venäläiset ovat oppineet Himarsien vaarallisuuden. Ja venäläiset ovat tuolla eteläisellä rantamalla, missä se taistelujen painopiste on, niin vetäneet tärkeimmät komentoja paikkaansa ja esikuntansa ja huoltopaikkaansa sinne Himarsin kantavan ulkopuolelle yli 80 kilometrin päähän. Se, mitä ukrainalaiset on pystynyt hyödyntämään, on se, että he ovat saaneet Iso-Britannialta Storm Shadow -ristelyohjuksia käyttöönsä, ilmastolaukaistavia ristelyohjuksia, joilla on 250 kilometrin kantama. Ja näille he ovat pystyneet iskemään sitten, kun tämä taistelukentän muokkaaminen alkoi, niin ovat kyenneet iskemään aina Krimin eteläosia myöten venäläisiä vastaan. Haasteena on tietenkin se, että kun HIMARS-raketti oli käytössä tuhansia, niin näitä Storm Shadow -ristelyohjuksia on käytössä vain joitakin satoja, eli ei kyetä yhtä laajan vaikuttamiseen kuin viime syksynä kyettiin. No, kun Ukraina aloitti sen hyökkäyksen silloin kesäkuun alussa, niin siellä Zaporizhian suunnassa, siinä Zaporizhasta aina sinne Mariupolin tasalle luottuvalla alueella noin 120 kilometriä leveällä rintamalla, Ukraina hyökkäsi 3-4 suunnassa noin 15 prikaateilla. Eli nämä 15 prikaateja, joista ainakin 7 prikaateista oli näitä länsimaisella kalustolla varustettuja lainausmerkeissä, koska ne ei ollut täysin länsimaisella kalustolla varustettuja, ne oli aika kevyitä, mutta kuitenkin sitä joukkoa, mitä tähän hyökkäykseen oli varattu, näillä 15 prikaatilla hyökättiin ensimmäisessä portaassa. Ja ilmeisesti ukrainalaisten tavoite oli, että tällä voimalla etsittäisiin venäläisten ryhmitykset ne heikkommat kohdat, lyötäisiin siellä suojavyöhykkeellä noin 5-6 kilometriä syvällä olevalla suojavyöhykkeellä olevat venäläiset joukot ja murrettaisiin se ensimmäinen puolustuslinja, mikä venäläisillä on. Jonkin jälkeen se toiset 15 prikaatia, jotka oli toisessa portaassa, niin hyökkäisi ja jatkaisi sitä murtoaukosta sitten syvyyteen. No, katsoo ohjeista kuvaa, niin näkee, että se on helpommin sanottu kuin tehty. Katsoo näitä joukkojen voimasuhteita. Ukrainalla on noin 30 prikaatia, joita tuetaan 4 tykistöä rakennehetin prikaatilla. Venäläisillä on siellä vastassa Zaporizhian rintamalla 4 armeijaa, joissa on 30 prikaatia, 15 rykmenttiä, yhteensä noin 140 erilaista moottoroitua jalkaväkiä ja panssaripataljoonaa ja 7 tykistöä rakennehetin prikaatia tukemassa niitä. Eli voimasuhteet on aika tasan ja siinä, että pääsee siihen ylivoimaan, mikä tarvitaan linnatutun aseman puolustuksen murtamiseen, niin normaalisti arvioidaan, että tarvittaisiin 3-6 kertaa ylivoima, niin siihen ei ole helppo päästä. No, Ukraina tosiaan hyökkäsi, alussahan oli vaikeuksia, hyökättiin panssarijoukoilla, vahvennetulla komppanioilla, käytettiin sitä parasta kalustoa, mikä oli, ja ne hyökkäykset juuttui aika nopeasti venäläisten sulutteisiin. Eli ne miinotteet on tässä ollut se suurin ongelma. Ukrainaisilla on liian vähän mekaanista raivauskalustoa, että ne voisi läpäistä nämä miinotteet. Länsimaiset armeijat on varautunut semmoisen joitakin satoja metriä syvien sulutteiden ja miinotteiden läpäisyyn, ja ukrainaisten edessä on ollut kilometriä syviä miinotteita. Kalusto on yksinkertaisesti loppunut kesken, ojattu miinoihin, kalusto on kasautunut, sitten on tullut venäläisten tykistöiskuja ja hyökkäykset on pysähtynyt, varsinkin kun niitä on tehty pienemmillä joukoilla. Eli kun vahvetulla komppanilla hyökkää, niin sinne ei kauhean montaa vaunua tarvitse vaurioitua, niin se hyökkäys pysähtyy. Eli on tehty myös taktisia virheitä. Mutta
se, mikä on ollut positiivista, on tosiaan, että ukrainaisten, tässä vaiheessa ukrainaisten henkilöstötappiot jäi pieneksi, koska se länsimainen kalusto suojasi henkilöstöä paremmin. Ja toinen hyvä uutinen on ollut se, että se länsimainen kalusto on etupäässä vain vaurioitunut. Se kestää paremmin miinaan ajoja kuin itämainen kalusto. Ja valtaosa sitä kalustosta, mitä ensi vaiheessa menetettiin, niin saatiin evakuoitua ja on saatu korjattua. Et esimerkiksi Leopard 2 taistelupanssarivaunuista, niin käytännössä noin 10 on totaalisesti menetetty. Kaikki muut on kyetty korjaamaan taistelukuntoiseksi. No, kun nämä alun hyökkäykset ei menestynyt, niin Ukraina muutti taktiikkaa. Se veti panssarijoukot taaemmas ja ruvettiin hyökkäämään jalan, eli pioneerit öisen aikaan raivassa aukkoja suhteisiin ja sitten jalkaväillä hyökätään niistä aukoista läpi ja ruvetaan vyöryttämään näitä venäläisten asemia. Hiidasta menoa, jossa tietenkin tappiotkin kasvaa, kun jalkaväillä joudutaan hyökkäämään vihollista vastaan, joka on lentotussa asemassa, jolla on tykistöä tukenaan. Samaan aikaan ukrainaiset on pyrkinyt kuluttamaan venäläisiä, nimenomaan venäläisten tykistöä, joka on se heidän suurin tulivoimansa omalla tykistöllään, käyttäen sitä parempaa länsimaista kalustoa tehokkaaseen vastatykistötoimintaan. Samaan aikaan, kun siellä Zaporizhzhassa on hyökätty, niin Ukraina on jatkanut hyökkäykseen myös Bahmutin suunnassa, missä heillä on voimakas voimaryhmä, ja Hersonin suunnassa, siellä Dnieprijoen ylitse, on tehty koko ajan pienempimuotoisia hyökkäyksiä, otettu pieniä sillan pääasemia vastaan. No, venäläiset ei ole kuitenkaan passiivisesti jäänyt odottamaan sitä, että mitä tapahtuu, vaan niin kuin tuossa edellisessä Ukraina-studiossa mainittiin, he olivat kyenneet kokoamaan sinne Donbassin pohjoisosiin Luhanskin alueelle, Kupianskin eteläpuolelle lähes 100 000 sotilaan voimaryhmän, 4 armeijan, 2 armeijakunnan joukkoja. Ja tällä voimaryhmällä sitten aloitettiin hyökkäystoiminta jo kesäkuussa, mutta heinäkuun puolesta välissä varsinkin sitä merkittävästi voimistettiin. Ja venäläisten tavoitteet näkyy tässä ohjaisessa karttakuvassa. Eli kun ukrainalaiset hyökkää siellä Hersonissa, Zaporizhzhassa ja Bahmutissa, niin venäläiset todennäköisesti olettaa, että jos he siellä Kupianskin suunnassa pohjoisessa pääsee läpimurtoon, kykenevät etenemään sinne Oskiljoelle asti, ottaa sieltä edullisen puolustusaseman itselleen haltuun ja sitten jatkamaan hyökkäystä etelän suuntaan, uhkaamaan sitä ukrainalaisten Bahmutin voimaryhmän vasenta sivustaa, niin siinä tapauksessa ukrainalaiset on pakko keskeyttää ne hyökkäykset etelässä ja siirtää voimaa pohjoiseen. Eli tällä tavalla Venäjä sai sitten aloitteen haltuun keskeyttäisi ukrainalaisten operatiivisen vastahyökkäykseen ja ehkä saisivat myös murron aikaa pohjoisessa. Tätä he todennäköisesti lähtivät ajamaan näillä hyökkäyksillä. No, sillä eteisellä rintamalla heinäkuun lopussa Ukraina ilmeisesti veti toisen portaan taisteluun, eli se ensimmäinen porras, joka oli siinä vaiheessa edennyt joitakin kilometrejä, päässyt muutamissa suunnissa kiinni siihen venäläisten ensimmäiseen puolustusasemaan, niin se oli kuitenkin kulunut taistelussa sen verran paljon, että ukrainalaiset päätti syöttää sen toisen portaan, eli ne toisen portaan noin 15 prikaatia, otti rintaman vastuun, jatkavat hyökkäystä, ja painopisteet muodostui selkeästi sinne Robotynin alueelle, sinne lähemmäs Zaporizhzhaa, ja sitten Urotshainen alueelle sinne idemmäs. Samaan aikaan, kun näitä rintamataisteluja käytiin, niin ukrainalaiset on hyödyntänyt niitä Storm Shadow-ohjuksia ja iskeneet erityisesti elokuun alussa onnistuvat iskemään siihen Krimiltä pohjoiseen johtavia siltoja vastaan, ja niin kuin ohjaisesta kuvasta näkyy, niin näillä siltaiskuilla on kyetty merkittävästi vaikeuttamaan venäläisten huoltoa, kun huoltoa ei pystytä enää rautateitse siirtämään suoraan pohjoiseen sinne taistelun painopisteen alueelle, vaan kierrättää lännen kautta, missä rautatieyhteys ei ole koko ajan käytössä ja tietkin kulkee lähellä ukrainalaisten rintamalinjoja, jolloin ollaan ukrainalaisten tykistö- ja rakennehittämistön kantaman sisällä. No, siellä etelässä ukrainalaiset muodostivat jo aikaisemmin tämmöisen Tavriaksi kutsutun voimaryhmän, joka käsittää ne siellä Zaporizhzhan rintamalla hyökkäävät joukot, jotka on ryhmitetty 4 armeijakunnaksi, sekä sitten Donbassissa olevan voimaryhmän. Tavria on Ukrainaa, tarkoittaa ilmeisesti härkää. Nämä joukot niin painopistesuunnassa siellä idempänä Urotshainessa hyökkää merijalkaväen armeijakunta, missä on 4 merijalkaväkiprikaatia, ja sitten tiettyjä aluepuolustuksen ja kansalliskartin mekanisoitujen joukkojen prikaateja. Toisessa painopisteessä Rybotenessa hyökkää sitten 10 armeijakunta, ja välissä on sitten kansalliskartin ja ihan lännessä 9 armeijakunta, jotka hyökkää. Ja tällä hetkellä tosiaan se toinen porras on nyt päässyt kiinni siihen ensimmäisen puolustusasemaan ja sitä murtamassa.
Samaan aikaan, kun taistelut siellä etelässä käy, niin tosiaan Venäjä on jatkanut sitä hyökkäystään siellä Kupianskin ja Krematorskin suunnissa siellä voimaryhmällään. Se on onnistunut pakottaa Ukrainan reagoimaan tähän hyökkäykseen. Ukraina on joutunut siirtämään sinne alueelle operatiivista reserveistään prikaateita, 3-4 prikaatia, sieltä Bahmutin suunnasta lisävoimaa ja kaiken kaikkiaan siellä Kupianskin suunnassa oleva ukrainaisten joukot on suurin piirtein tuplattu. Ukrainaiset ilmoitti ja kehotti siinä elokuun alkupuolella Kupianskissa olevia siviileitä evakuoitumaan ja niitä ruvettiin evakuoimaan siltä varalta, että Venäjä saisi läpimurron, mutta kun katsoo tällä hetkellä niitä voimasuhteita, niin ne ei ole kauhean todennäköistä, että Venäjä pystyisi siihen läpimurtoa saavuttamaan. Se on kyennyt etenemään tietyissä suunnissa joitakin kilometriä, mutta mitään merkittävää läpimurtoa ei ole saatu. Siellä etelän suunnassa nämä Ukrainan hyökkäykset toisen portaan sitominen taisteluun niin on pakottanut Venäjän reagoimaan vastahyökkäyksillä. Venäjä on tehnyt aktiivisia vastahyökkäyksiä koko ajan. Ja viime aikoina niin kun Venäjä Ukrainasta pääsi siellä, varsinkin siellä Rybotonessa kiinni tuohon ensimmäisen puolustuslinjaan, niin venäläiset ovat nyt sinne siirtäneet viimeisempiä reservejään, ne paikalliset reservit on käytetty ja siinä on siirretty 76. ilmanrunkadivisioonan rykmenttejä ihan tässä viimeisten päivien aikana pysäyttämään sitä ukrainalaisten hyökkäystä. Ukrainalaiset on kärsinyt merkittäviä henkilöstötappioita näissä hyökkäyksissä, mutta kuitenkin ilmeisesti nämä prikaatit on pääosin taistelukykyisiä edelleen ja kykenevät jatkamaan hyökkäystä. Tässä viimeisen 3 kuukauden aikana niin lännessä on yhä enemmän ja enemmän ruvettu arvostelemaan sitä Ukrainan hyökkäystä, kysytty, että kyseenalaistettu ukrainalaisten tekemistä. On sanottu, että Ukraina ei osaa hyökätä niin kuin länsimaiset armeijat, hajottaa liikaa voimaa eri rintamaosuuksille, eli niistä noin 120 prikaatista, mitä Ukrainan asevoimissa tällä hetkellä on, niin vain noin 1/4 on siellä painopistesuunnassa, että pitäisi keskittää voimaa enemmän ja tuhlataan tykistön ampumatarvikkeita. Ukrainaista ampuu tällä hetkellä noin 20 000 laukausta päivässä, joka on ehkä noin 3/4 siitä, mitä venäläistä ampuu. Ja täytyy kyllä sanoa, että toki Ukrainassa on selkeästi ongelmia. Heillä on sekä osaamisongelmia ihan taktisella tasolla ja ehkä osittain vähän sillä ylemmällä operatiivisellakin tasolla, mutta heillä on myös mittavia kalusto- ja suorituskykyongelmia. Heillä ei ole riittävästi raivauskalustoa, pioniraivauskalustoa, heillä ei ole riittävästi ilmavoimaa, että he voisivat kiistää Venäjän ilmaherruuden ja niin edespäin. Ja kantaa, kun ihan rehellisyyden nimessä katsoo, mitä länsiarmeijat on saanut aikaiseksi, niin viimeisen kerran, kun länsiarmeijat murtautui läpi tämmöistä vahvasti linnoitetusta ja miinoitteilla suojatusta puolustusasemasta, niin se tapahtui Persianlahden sodassa 1991. Kun USA johtama liittouma mursi Irakin armeijan puolustuksen, kun Kuwaitia vallattiin takaisin. Silloin pitää muistaa, että oltiin ihan eri tilanteessa. Lännellä oli täydellinen ilmaherruus, maahyökkäystä eli 39 vuorokauden ilmasta tapahtunut pommitus, jossa irakilaisten joukkoja pommitettiin ja kulutettiin ja reservejä tuhottiin. Ja sen jälkeen aloittiin hyökkäys, jossa oli täydellinen teknologinen ylivoima, täydellinen signaalihallinta, irakilaiset olivat käytännössä täysin sokeita, ne ei edes tiennyt, mitä siellä edessä tapahtuu, täydellinen tuliylivoima ja täydellinen koulutuksellinen ylivoima. Ja Ukrainalla ei käytännössä ole mitään näistä. Heillä ei ole mitään kykyä kiistää Venäjän ilmaherrutta alueella, heillä ei ole tuliylivoimaa, päinvastoin venäläisillä on enemmän tykistöä käytettävissä. Kalusto on suurin piirtein samanvertaista, samanlaatuista. Joillakin alueilla on ehkä teknologista ylivoimaa, mutta ei kauhean paljon ja niin edespäin. Ja edessä on tosiaan mittavat sulutteet, semmoiset sulutteet, että länsimaiset armeijat ei koskaan niitä joutunut läpäisemään. Eli siinä mielessä ukrainalaisten arvostelu on ehkä vähän kohtuuttomankin kovaa. Ukrainalaiset puolustaa sitä omaa toimintansa sillä, että taistellaan leveällä rintamalla, niin sidotaan venäläisten joukkoja. Että jos pääosa joukoista keskittää sinne Zaporizhzhian rintamalle, niin silloin Venäjällä olisi mahdollisuus sieltä Donbassista ja Hersonin suunnasta myös keskittää omia voimia, jolloin oltaisiin taas pattitilanteessa. Ja Ukraina lähtee siitä, että käyttämällä paljon tykistöä, niin he pystyvät kuluttamaan Venäjän tykistöä, mikä on niin kuin ensiarvoisen tärkeää, että saadaan kiistettyä se Venäjän tykistöylivoima. Kykenevät kuluttamaan Venäjän elävää voimaa, varsinkin näitä sirotegranaatteja hyväksi käyttäen.
sekä linnoitusasemista olevia että niistä irtautuvia venäläisiä on kyetty kuluttamaan. Ja kun venäläisiä on saatu riittävästi kulutettua leveällä rintamalla, niin sitten kun saadaan läpimurto, niin Venäjällä ei ole enää edellytyksiä nopeasti keskittää voimaa sen läpimurron pysäyttämiseksi. Tai jos se niin tekee, niin se ottaa aina riski. Eli jos Ukraina pääsee etelässä läpimurtoon, niin Venäjä joutuu irrottamaan joukkoa esimerkiksi Bahmutin suunnasta, jolloin siellä olevat aika mittavat ukrainaiset voimat, niin sitten voi lähteä hyödyntämään tätä heikennettynyttä Venäjän asemaa omalla hyökkäyksellä. Eli kyllä voi sanoa, että pääpiirtein ukrainaiset varmaan tietää, mitä ne tekee. He tietää omat heikkoutensa, he tietää omat vahvuutensa ja he on mukannut tätä sodankäyntiä semmoiseksi, mihin he pystyvät ja kykenevät tässä tilanteessa. No, katso, mitä tässä nyt tapahtuu lähikuukausina. Tässä on ehkä noin kaksi kuukautta, maksimissaan kaksi kuukautta aikaa jatkaa taisteluita. Sitten talvi rupeaa taas lähestymään. Maasto pehmenee, tulee rospuutto niin, että ei pystytä tiestön ulkopuolella enää varsinkaan mekanisoidulla joukolla tekemään mitään mittavampia hyökkäyksiä. Ja siihen mennessä voi sanoa, että meillä on kolme vaihtoehtoa. Se, että Ukraina pystyy menemään saavuttamaan läpimurron, Venäjän puolustus etelästä romahtaa ja Ukraina pystyy pitämään asemat siellä pohjoisessa, jonka jälkeen Ukraina pääsisi nopeasti syvälle tunkeutumaan sinne Asovanmeren rantaan asti. Saisi vallattua tämän eteläisen rantamaa, jonka jälkeen venäläiselle Krimin puolustus tulisi hyvin vaikeaksi ja parassa tapauksessa vuoden loppuun mennessä sota olisi pääpiirtein paketissa. Toinen vaihtoehto on se, että Ukraina saa rajoitetun läpimurron, kykenee tunkeutumaan sinne jonnekin Tokmakin eteläpuolelle Melitopolin tasalle asti. Ei saa koko maakannasta katkaistua, mutta käytännössä sekin riittää siihen, että Venäjän kyky enää hyödyntää sitä maakannasta esimerkiksi Krimin huollossa, niin menetettäisiin ja Ukrainassa olisi edulliset asemat, mistä ne voi jatkaa hyökkäystä sitten talvella tai viimeistään keväällä, kun tämä taas paranee. Tässä tapauksessa niin voisi olettaa, että ensi vuoden loppupuolella oltaisiin siinä tilanteessa, että sota saattaisi loppua. Kolmas vaihtoehto on sitten se huono vaihtoehto, että Venäjä pystyy pysäyttämään Ukrainan hyökkäyksen Zaporizhzhassa ja pitämään nämä alueensa hallussaan, jolloin me joututaan pitkään asemasotaan, joka kestää jopa useita vuosia. Kun tiedetään, että ensi vuoden marraskuussa on Yhdysvalloissa vaalit, jossa valta saattaa vaihtua, ja jos valta vaihtuu, niin hyvin suurella todennäköisyydellä Ukrainan tuki heikkenee, ja sitten pitkään sodan väsyttämä länsi ja Ukraina antaa periksi, ja Venäjä saisi pitää nämä valtavassa alueet. Näistä kolmesta vaihtoehdosta, niin mä sanoisin, että suurimmat todennäköisyydet on ehkä sille keskimmäiselle vaihtoehdolle, että Ukraina saa rajoitetusti menestystä ja saa parannettua asemia, jota se voi toivottavasti hyödyntää sitten pienen tauon jälkeen. Ja se, että mikä näistä vaihtoehdoista niin kuin toteutuu, niin siinähän tosiaan avainasemassa on seuraavat 2-3 viikkoa. Että mä arvioisin, että seuraan parin 3 viikon aikana nämä taistelut kulminoituu ja tuonne siellä robotinen suunnassa, missä Ukrainasta on päässyt pisimmälle. Eli siellä heillä on eniten kosketusta sinne ensimmäiseen puolustuslinjaan ja sitä ensimmäistä puolustuslinjaa ollaan jo murtamassa. On muutamassa kohtaa saatu ehkä jo päässyt ensimmäisen puolustuslinjan lävitsekin. Ja siinä vaiheessa niin keskeisiä asioita on se, että pystyykö Ukraina lyömään ne Venäjän sinne alueelle keskittämät maahanlaskujoukot, ne viimeiset reservit, mitkä Venäjällä on. Sitten jos nekin menetetään, niin sitten selkeä Venäjä on pakko lähteä irrottamaan joukkoja sieltä pohjoisempaa Bahmutin ja Kupianskin suunnasta. Ja jos ne saadaan lyötyä, jos päästään läpi, niin nyt kun se toinen porras, joka piti mennä sitä aukosta läpi syvyyteen, niin se nyt on kiinni taisteluissa. Niin onko sitä ensimmäistä porrasta, jota on nyt kyetty kuitenkin joitakin viikkoja tai itse asiassa varmaan toista kuukautta jo huoltamaan ja täydentämään, niin onko se ensimmäinen porras saatu siihen kuntoon, että sillä kyetään sitten jatkamaan hyökkäystä sitä ensimmäisen puolustuslinjan läpi sinne syvyyteen. Ja mitä siellä on odottamassa, on se kolmas tärkeä kysymys. Onko venäläisellä voimaa irti niin, että kun siellä ensimmäisen puolustuslinjan takana 5-6 kilometriä on toinen puolustuslinja rakennettu, linnoitettu ja valmisteltu, että onko venäläisellä erityisesti voimaa miehittää se vahvasti se asema ja onko se välimaastossa kuinka paljon sulutteita? Jos vastaus on, että se toinen puolustuslinja on heikosti miehitetty ja välimaastossa ei ole kauheasti enää miinotteita ja hidastamassa ukrainaisten etenemistä, niin silloin ukrainaisilla on mahdollisuuksia hyvinkin nopeeseenkin etenemiseen puolustuksen murtuessa,
edellyttäen, että heidän ilmatorjuntansa on kunnossa, koska sitten kun lähdetään etenemään sinne syvyyteen aika aukealla ja suojattomalla alueella, niin totta kai tarjoutuu Venäjän ilmavoimille mittavasti mahdollisuuksia iskeä ilmasta näitä joukkoja vastaan. Eli se ilmatorjunnan toimivuus on aika tärkeää. Tämä muistuttaa ehkä jossain mielessä Normandian taisteluita toisessa maailmansodassa, kun länsiliittoutuneet teki mainos Normandian, niin hän juuttui sinne silloin pääasemiinsa pariksi kuukaudeksi. Käytiin kovia kuluttavia taisteluita saksalaisia puolustajia vastaan ja sitten parin kuukauden taistelun jälkeen, kun saksalaiset oli kulunut riittävästi, sitten saatiin läpimurto. Ja kun se läpimurto saatiin aikaiseksi, niin sehän jälkeen käytännössä koko Ranska vallattiin hyvinkin nopeasti. Ja amerikkalaiset eteni parhaimmillaan länsiliittoutuneet eteni satoja kilometriä päivässä. Eli tämä kulminoituminen on nyt tässä, että pystyykö Ukraina sen murron läpäisemään tai puolustuksen läpäisemään, pääseekö se murtoon ja pystyykö sitä hyödyntämään. Niin se on mielenkiintoista nähdä tässä lähipäivinä. Eli kiitokset mielenkiinnosta, seurataan tilannetta ja palataan asiaan sitten muutaman viikon kuluttua, kun nähdään, miten taistelut etenee. Kiitoksia.